tämä tässä on erikoisin keittokirja, mihin mä oon ikinä törmännyt. Mun ystävä siis löysi tän hänen edesmenneen isoäitinsä tavaroista ja totesi mulle, että Miska, sun on pakko kokeilla näitä reseptejä, nää on niin kryptisiä. Tosiaan tää kirja on siis vuodelta 1939, tää on siis 85 vuotta vanha. Tää on nähnyt sotia, tää on nähnyt lamaa ja nyt se on täällä. Minun testikeittiössä. Historia on erikoinen konsepti. Tosiaan mä tuun tänään kokkaa tän kirjan 30-luvun reseptejä ja ottaa selvää, että onko ne oikeesti testaamisen arvosia ja pitäisikö ne tuoda takaisin. Lähdään kokkaa. Mä oon aika varma, että oli aiemmin ovi. Kaljakeitto. Tää on kyllä erikoinen. Mä vihaan kaljaa, mutta mä tykkään keitoista. Joten voiko tää olla se, joka tuo balanssin universumiin? Onko tämä se asia, missä taidetaan tavallaan molemmat elementit täydellisesti? Ja vain tämä taito voi tuoda balanssin tähän keittiöön. Tähän tarvitaan kaljaa, maitoa, inkiväärin palanen, hienon nettuja, pomeranssin kuoria, sokeria tai siirappia sekä vehnäjauhoja. Mulla ei nyt ihan älyttömästi kaljaa sit loppujen lopuksi ole, niin voisin tehdä vähän pienemmän version, koska mä vähän veikkaan, että en muutenkaan tule tätä ihan täysin syömään kokonaan. Pohjanmaan kautta! Kalja ja maito kiehautetaan erikseen, kaljaan pannaan kiehumaan hienonnetut pomeranssin kuoret, inkivääri ja sokeri tai siirappi. Mun kaljasta puuttuu palanen ja inkivääri, se on se. Kiehuvaan maitoon kaadetaan kylmään maittilkkaan sekoitetut vehnäjauhot ja keitto saa kiehua 10 minuuttia. Sitten vatkataan siihen kiehuva kalja! Noin. Ja siinä se nyt on. Kaljakeitto. Ohrapirtelyä niin sanotusti. Ja nyt tää haisee taas vaan ja ainoastaan kaljalta. Ja tämähän on kuumaa tää keitto. Kuumaa kaljaa. Mitä muuta voisi haluta? Tää on niinku jauhoklimppejä. Ja sit muutenkin tää tekstuuri, tässä näkee, että toi maito on erottunut tosta kaljasta, että ei oo ihan emulsifioitunut. Sanoinko mä sen oikein? Ehkä mä sanoin. Okei. Okay. Kaljakeitto. Jesus Christ. Ei, mun keho ei voi hyvin tällä hetkellä. Huhhuh. Ai mulla on pää kipeä. En ole varmaan ikinä syönyt mitään, mikä maistuu yhtä paljon oksennukselta kuin tää. Siis tää maistuu siltä, kun sä oot oksentanut niin paljon, että sulta ei lähde sun kehosta enää mitään muut kuin vatsahappoja. Tää maistuu siltä. Ehkä jos tän tekis silleen oikeesti juomamuotoon ja maito pesis ton kaljan, niin sit tää vois toimii. Mut tämmösenä tää on siis kun vatsahappoi söis. Huhhuh. Ah, kaljakeitto. Toimiiko? Tää resepti, mitä mä oon venannut ehkä kaikista eniten. Makaronivelli. Tähän tarvitaan maitoa, makaroneja, voita, sokeria, suolaa, munan keltuainen, kermaa sekä perunajauhoja. Mulla on niin selkeä muistikuva siitä, että mä oon tarhassa syönyt tätä. Muistan vielä sen niinku asetelman, ne oli semmosia pyöreitä pöytiä ja sitten mun eteen tuotiin tää makaronivelli semmosessa valkoisessa syvässä lautasessa ja sit mä söin sen ja mä oon silleen, mä muistan vaan, että se on semmonen niinku jää vähän tommonen suutuntuma, semmonen ai hitsi, mä en malta odottaa, että mä pääsen maistaa tätä. Okei, eli maitoa. Maito kiehautetaan, siihen lisätään voi ja paloitellut huuhdotut makaronit tai vermisellit
Tässä kun odotetaan, että maito lämpee, niin näin erotellaan kananmunasta keltuaine. Puolikkaa keltuaisen. Noin. Itse mun olisi pitänyt ottaa joku toinen astia tähän. Nyt mä tarvii tota... Nyt mä tarvii... That looks so professional. Mä unohdin... Mä unohdin kulhon tälle. Wow. Okei. Okay. Wow. Kokeillaan, näin. Plup! Noin, siinä on puolikas. Ja noin! Sinä saat kananmunan eroteltua ja puolikkaan kananmunan keltuaisen. Ei sotkua. Ei mitään. Tunne, kun mä skrabaan täältä pohjasta tätä jämähtänyttä maitoa. Siis litra maitoa ja 50 grammaa makaroona. Eikö niin, nää on ne pula-ajan mittasuhteita. Siinä ainakin on 50 grammaa. Palataan kohta takaisin. Odotetaan, että tää kiehuu. Keiton annetaan kiehua, kunnes makaronit ovat pehmeät, jolloin siihen lisätään kylmään maitoon tilkkaan liotetut perunajauhot. Sitten maustetaan. Ja mausteet tähän on äärimmäisen vaikeet. Sokeria. Tuink. Sekä suolaa. Tuink. Siinä oli mausteet. Ja sitten ihmiset sanoo, että suomalaiset ei osaa maustaa niitä ruokia. Munan keltuainen ja kerma vatkataan keittomaljassa, johon velli kaadetaan hyvin vatkaten. Jos mä mietin, miten kuvailla ruokia, niin velli sanana on maukas. Hitsi, tulee kyllä lapsuus mieleen. Siis tää haisee aika pitkälti puurolta. Voisi olla joku riisipuuro tai joku muu vastaava. Mä oon niin innoissani tästä. Mä oon yli 20 vuotta mä oon halunnut päästä maistaa tätä. Nyt se aika on. Maistetaan. Aika suolasta muuta. Mä ehkä pikkasen laitoin liikaa suolaa tähän, mut muuten aika jees. Tää maistuu semmoselta todella laimeelta puurolta, missä on sitten tämmösiä niinku makaroniklimppejä seassa. Ei tää kyllä huono oo. Kyllä tää jollain tavalla vie mut lapsuuteen. Mä en oo ihan varma, tykkääks mä tästä vai vihaanko mä tätä. Mut mitä enemmän mä syön, niin silti tulee... Alkaa koko ajan tulla semmonen blokki, et... En tiedä, kannattaaks mun syödä enempää. Oh, maistetaan vielä. Joo, tää alkaa nyt tökkiä. Ei, mä halusin tykkää tästä. Jotenkin tää maku yhdistettynä tähän tekstuuriin, niin tää on vähän kuin sä söisit räkää. Tää on vähän kuin sä söisit räkää, joka on laitettu kulhoon, niin sitten lusikalla sitä. Okei, nyt mä pilasin tän ihan täysin itseltäni. Makaronivelli. Veri. Vanukas. Suklaavanukas. Verivanukas. Tässä taas yksi semmonen resepti, mitä mä en yksinkertaisesti ymmärrä. Mä tajun, että on ollut pula-aika, raaka-aineet on ollut vähän tiukilla, mutta sä voit käytännössä tehdä mistä tahansa muusta raaka-aineesta. Vaikka mullasta paremman vanukkaan kuin verestä. Tähän tarvitaan verta, kaljaa, laardia tai muuta rasvaa, sipulia, ruisjauhoja, suolaa, meiramia, valkopippuria, soodaa, inkivääriä sekä siirappia. Veri siivilöidään ja vatkataan vaahdoksi. Oh, it's a nice blood. I like the blood. Very good. Okei, mä kuvittelen, että tää on vaan ja ainoastaan puolukkamehu. Ellei jopa vaapukkamehu. Mä niinku välillä ymmärrän ihmisten ruokatottumuksia siinä, että no, I don't like that. I just want to suck your blood. Ei toikaan. Miten transylvanialainen, miten niinku vampyyrit puhuu? I want to king in the castle, king in the castle. Noni. I got it. Mähän katon tätä mun vaatteet, koska yksikin roiske verta ja tää paita on pilalla. Ehkä mä otan pois. Mun käsi.
Veri on nyt vaadotettu, sitten lisätään kalja. Saa just näkellä, kun amatööri kaataa Guinnessta, niin kaljat ineen. Kuoritut, hienonnetut ja rasvassa ruskistetut sipulit, ruisjauhot ja mausteet lisätään. Noin, sooda. Oho, tässä on, tää on ihan fancy resepti, kun inkivääriinkin lätkästään vähän. Sitten vielä 3 desiä ruisjauhoja. Noin. Siinä on meidän verivanukas valmiina kypsennettäväksi. Kannellinen vanukas vuoka voidellaan ja jauhotetaan korppujauhoilla. Seos kaadetaan siihen ja vanukas saa kiehua vesihauteessa 1,5 tuntia. Kyllähän tässä nälkä tulee jo. Tähteet. Jäljelle jäänyt vanukas tarjotaan maitokastikkeeseen paloiteltuna aamiaisruokana. Hei, sulla on aamupalaa huomiseksi. Nam nam nam. Okei. Okay. Oh. Se on semmonen köntsä. Log. Log. Se on ku homeinen tiili. Mitä tässä nyt oli? Verta, kaljaa ja... Sipulia. Eiköhän kaljat oo tänään jo koettu, mutta no, ehkä tää on parempi. Hei, money shot. Leikataan 2. Onks tää nyt täysin kypsä? Kai se on. Siis tekstuuri täällä on ihan oikeastaan kuin pesusieni. Näyttää homeiset tiililtä ja tekstuuri kuin märkä pesusieni. No, maistetaan. No ei tää nyt siis niin pahan hajunen oo kuitenkaan. Veri vanukas, chin chin. Ja kun mä sen pysty siihen. Oh. Veri on mun arkkivihollinen. Veri on mun arkkivihollinen. Ah. Let's go! Let's go! Onks nyt hyvä mieli? Nyt on tosi hyvä mieli. Ja verinen kieli. Sinänsä se, että mä pystyin edes syömään tätä, kertoo aika paljon, että tää on hyvä resepti. Koska mä pystyn syömään niin vähän veriasioita, niin jos mä tätä voin edes vähän syödä, niin kyllä se jotain siitä kertoo, että on pakko olla jollain tavalla edes syötävä. Siinä mielessä veri vanukas. Jotenkuten jatkoo. Jos sä veres tykkäät, jos sä oot vampyyri, niin sitten tämä olla hyvä. Nyt mä oon italialainen. Savusilakkasalaatti. Sano se 5 kertaa nopeasti. Savusilakkasalaatti sisältää savustettua silakkaa, omenaa, tuoretta tai säilykekurkkuu, keitettyä perunaa, banaania sekä salaatin kerä. Kastikkeeseen tulee sekoitettua ranskalaista sinappia, sokeria, valkopippuria, hyvää ruokaöljyä sekä hyvää etikkaa. Siis alkuun tää vaikuttaa ihan hyvältä, mutta mitä pidemmälle tota reseptiä menee ja raaka-aineita, niin sitä jotenkin erikoisempi tää on. No okei, lähdetään tekemään. Silakat perataan, nahka ja ruodot poistetaan ja kalat leikataan pieniksi palasiksi. Kuten vanha sanonta kuuluu, niin savukala hyvä kala, maku pala. Kuoritut omenat, kurkut, perunat ja banaanit leikataan samoin pieniksi kuutioiksi. Savukala hyvä kala, maku pala hyvä kala, maku pala hyvä kala, savukala maku pala, hellä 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 bam bam bam. Salaatin kupu huudotaan ja leikataan ohuiksi suikaleiksi. No niin, nyt siellä on kala, salaatti, peruna, omena sekä banaani. Sitten kastike. Kastikkeeseen sekoitetaan sinappi, sokeri ja valkopippuri. Siihen lisätään vuorotellen ruokaöljyä ja etikkaa pienissä erissä. 1,5 desiä. 1,5 desiä on aivan älytön määrä etikkaa. Mitä ihmettä? No, otetaan 1,5 desiä. Kela, kun tän vetäis shottina. Hyi. Vedä. Hyi. Vedä. Okei. Vedä. Okei. 3, 2, 1. Kastike sekoitetaan salaattiin, joka asetetaan vadille ja koristellaan hienoksi hakatulla persilialla. Noin. Heitetään salaattiin. Toss my salad. Savusilakkasalaatti, se on valmis.
Siis tuoksu ei yhtään itse asiassa huono. Toi on vähän kalanen, mutta sit sieltä tulee myös omenaa ja sit se etikka. Et semmonen hapan silakka. Sehän ei ole ikinä ollut huono asia. En mä tiedä, mulla on itse asiassa luottoa tähän. Vähän tämmönen niinku muussi perunasalaatti tyyppinen ratkaisu, mutta vois toimii. Maistetaan. On muuten aika etikka. Savukala, hyvä kala tulee sieltä kyllä läpi. Mä en tiedä, onko se savukala hyvä kala tässä kontekstissa, mutta ainakin jonkinnäköinen makupala se on. Onko maku hyvä? Se on vielä vähän... Mä ajattelin aluksi, että laitoinko mä tähän tarpeeksi kalaa, mutta tää on siis niinku tosi tosi kalainen. Ainakin tää herättää. Tosi sinappinen, tosi etikkainen, tosi tosi kalainen, savunen ja sitten omena. Omena on se niinku myös yksi näistä päämauista. Jotenkin mä en tiedä, mikä tässä on nyt se ainesosa, mikä vähän niinku vääntää vastaan. Oh, hitto kun vääntää vatsasta. Siis selkeästi nämä reseptit on semmoisia, että on vaan katsottu kaappiin ja otettu sieltä kaikki ainesosat, mitä löytyy. Ja lätkästy kulhoa ja oltu silleen, no, it's something, kai se joltain maistuu. Ei tässä niinku oikeastaan mikään toimi tässä hommassa. Savusilakkasalaatti. Meneekö jatkoon? Ei mene jatkoon, vaan takas menneisyyteen. Sitruunalumi. Tää kuulostaa itse asiassa hyvältä, ainakin nimenä. Tää on jälkiruoka ja tähän vaaditaan sitruunaa, pölysokeria sekä munan valkuaista. Ainesosat on semmoset, että tästä luulis, että tulee hyvä. Ainoa asia, mikä mua mietityttää, on se, että tätä ei kypsennetä mitenkään. Tätä ei laiteta uuniin, paisteta, keitetä. Tää on käytännössä raakaa kananmunaa sokerin kanssa. Tässä on myös kuva tästä, miltä tää sitruunalumi näyttää. Mä en oo ihan varma, että onks toi kuva, onks se jälkiruoka vai onks toi napattu jostain Tšernobylin voimalaitoksen jostain alakerrasta, koska toi on hyvin kryptisen näköinen. Mutta ehkä se on hyvää. Okei, eli kananmunan valkuaiset vatkataan kovaksi vaahdoksi. Tehdään näin. Onko vaahto kovaa? Näis. Sitten joukkoon sekoitetaan vähitellen sokeri, sitruunain raastettu keltainen kuori sekä niiden mehu. Ja vatkaamista jatketaan, kunnes seos tulee kuohkeaksi, valkoiseksi ja samalla kiinteäksi. Sitruunalumi on siinä. Siis joo, eihän se nyt huonolta millään tavalla näytä, mut jos tämä vaan lätkäsis uuniin, niin tämähän olisi todella todella hyvää maukasta sitruunaista marenkia. Okei, siitä mä nostan itselleni hattua, että tekstuuri on aika täydellinen. Tää on itse asiassa just täydellinen marenkitekstuuri. Et se on vähän tämmönen löysä, mut ei kuitenkaan tipu mihinkään. Voisin laittaa jämät itse asiassa uuniin tän jälkeen. No, sitruunalumi. Wow. Tää on semmonen sitruunaseinä, mikä iskee mua suoraan naamaa. Kaikki, jotka ootte joskus maistanut jotain tosi tosi kirpeitä karkkeja tai brain blastereit, kuvitelkaa, että te laitatte suun täyteen niitä. Nyt teillä on sama tunne kuin mikä mun suussa oli äsken. Mut siis tää ei millään tavalla ole huono. Tää on itse asiassa todella todella hyvä. Enkä mä edes tiedä, vaatiiko tää välttämättä sitä uunia. Tää on kuin joku vanukas, sitruunainen vanukas. Siis tää on tosi jees. Sitruunalumi. Toimiiko? Toimii! Nyt on muuten luvassa semmonen herkku, että mun vatsaa kurnii jo. Mulla ei ikinä ollut näin nälkä. Munuaispaistos 2. Revenge of the munuainen. Munuaisen kostos. Tähän tarvitaan munuaisia, voita, 6 kananmunaa sekä suolaa.
Nyt on kuules semmoset ainesosat, että huhhuh. Munaiset puhdistetaan kalvoista ja rasvasta ja leikataan viipaleiksi. Oh god. Hyi. Täällä on jotain kovaa sisällä. Hyi. Oh my god, kato ne. Mä en halua tätä. Mikä ihmisiä on vaivannut? Nälkä. Nälkä, selkeästi. Lama. Lama. Sota. En tykkää tästä. Oh god, tää on absoluuttisen hirveen näköistä. Tulen kestävässä vuuassa ruskeutetaan voi. Viipaleet pannaan siihen kypsymään. Kunnolla voita, niin saadaan vähän maskattua sitä. Maskareltua tätä makua. Ja sit kaiken lisäksi tää on vielä munuaispaistos kakkonen. Mä todella toivon, että on vähintään yhtä hyvä kuin ykkösosa. Kun ne ovat pehmeät, kasataan ne ryhmiin ja väliin rikotaan munat. On kyllä vähän... Siis hyi! Nyt tuli muuta aika. Siis toi haisee siltä, että sä oot pitänyt koko päivän kumisaappaita jalassa. Sä oot mennyt metsässä ja sä oot jossain kohtaa päivää astunut koiran kakkaa. Et niinku just äsken, mut sillä pari tuntia sitten. Hyi! Mä en halua laittaa tätä mun suuhun. Hyi! Kaadetaan rasvatkin. Tonne. Viimeinen steppi. Rikotaan kananmunat tänne väliin. Eikä me neljällä pärjätä. Ja mausteeksi hieman suolaa ripotellaan päälle ja vuoka pannaan hellalle tai uuniin. Kun munat ovat hyytyneet, viedään paistos heti tarjolle. Mun mielestä toi juoni ei oo niin hyvä kuin ykkösessä. Mut maku voi olla ihan hyvä. Munuaispaistos 2. Munuaisen kosto. Tällä hetkellä sit on siis, tästä on lähtenyt se kakkasen kengän haju. Nyt tää haisee aika pitkälti vaan kananmunalta. Joka on sinänsä parempi kuin äsken. Ei kai tässä muu auta kuin syödä. Mä oon kyllä ihan ylikypsynyt nää kananmunat. Noniin, siinä on. Nam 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 nam. Chin chin! Pohjanmaan kautta. Kananmuna. Aika kananmu. Pöö. Nyt syö kuin se muu aina. Hyvä, hoimaa. Ja kyllä mä sanoisin, että munuaispaistos kakkonen, siinä on niinku draaman kaari löydetty, et aluks lähetään lempeästi, mut sit se hittaa ja lopus kyllä itkettää, et mun mielestä kyllä mä antaisin tälle niinku IMDb 8.4 arvosanan. Kova suoritus. Mun vatsassa kiertää tällä hetkellä. Munuaispaistos 2. Munuaisen kosto. Ei jatkoa. Paitsi jos kakkasit kengistä tykkää, niin sitten ehdottomasti. 5/5. En voi muuta sanoa kuin, että kyllä on ajat ollut rankat. Ihan oikeesti, huhhuh. Kuka sitä on kirjoittanut tämän kirjan? Helmi Koskimies, Eva Somersalo. No, terkkuja kirjan kirjoittajalle. Ehkä jos tästä jotain oppii, niin sen, että jotkut reseptit, ehkä ne on vaan parempi jättää menneisyyteen. Ja ehkä kaljakeitot, niin pidetään keitot keittoina ja kaljat. Kaljoina. Räjähän! Täyhäräjähän! Ne.